Terves Muumamalle uskoa mun täytyy. Sun tules liekeissä, kun sydämme löytyy. Sä laitat surhoit, mun sielu huoli liekin. Se vaikka onnesta jo murheeseen viekin. Ja tuolta katkeralta tieltä myöskaan. En palaa koskaan, niin lähden kuitenkin. En tultas kestää, mä saata turha koittaa. On tuotteitani voittaa, en onnistu mä lainkaan. Sitten voi estää, oi miksi sukko sainkaan. Sun orjas on ja aina orjaksee sijaan. Seksi lainaa, tuo muista mieltäni vai huomenna jo painaa. Sun tulis huudella vassas onni mua kohtaa, se myös kiittaa mun turmioon. No niin pojat! Mä saatan turha koittaa, on tunteitani vomittaa, en onnistu mä lainkaan. Sitten voi kestää, oi miksi suhto sainkaan. Sun orjas on ja aina orjaksen sijaan. Vaan saimaan, en pyydäkään. Siksi olen luulas mulle hetkiseksi lainaa. Tuo muisto mieltäni vaikuu. Tulisuudelmassas onni mua kohtaa, se myöskin johtaa mun turmioon, se myöskin johtaa mun turmioon. Kiitoksia oikein paljon! Yhden kappaleen verran vielä meillä on tuo kultainen harmonikka Aki Metsälä täällä meitä viihdyttämässä, fiittaamassa tuolta Saija Tuupasen bändistä. Eikö muuten hieno soittaa tuossa? Kyllä. Ja kokeillaan kappaletta, joka on nimeltään Minun aurinkoni suomeksi, mutta me suomalaiset ollaan aika paljon velkaa italialaisille kaikissa iskelmäsävelmissä. Joten mennään alkuperäisellä kielellä. Suurin esikuvani itse Pavarotti lauloi O sole miusta. Kepen lakosa,
Myöskin tää katulava avattua, niin täytyy esitellä hyvät ystäväni, joiden kanssa tätä työtä saa tehdä. Tosi
tosiaan tänään tuuraamassa todella vanha ystäväni, vaikka hän on nuori mies. Noin parikymmentä vuotta sitten tehtiin eka keikka yhdessä. Mä olin silloin pianon takana ja Juha oli rummuissa. Yksi Suomen kovimmista rumpaleista, Juha Räsänen. Myöskin vähintään yhtä vanha ystäväni, vaikka nuori mies. Kontrapasso, sähköpasso, Joonas Almela. Sitten energiaorkesterita muita jäseniä. Kitarassa Kangasniemme keisari Petri H. Hokkanen. Tuolla äänitiskin takana on majurimies, ei muuta kuin kättä nippaan, kun tuosta telta ohi hiippailee. Hankasalmelta Ari-Pekka Hevonen Laukkanen. Ja sitten mies, joka alun perin perusti energiaorkesterin vuonna 1962. Ei uskois ikinä. Mies on vaan kasvanut pituutta, muut kasvaa ikää. Nykyään 7,5 metriä pitkä Jyväskylän mies, kitara, kosket, upea laulaja myöskin Niko Salohen.